vaan kaikille. Multa on ihan sikan pyydetty koko ajan, että milloin tulee lisää raftia, niin nyt mä ajattelen, että nyt mä kuvaan lisää raftia. Mä en siis ole varma, että mitä tässä on, että onko tässä tullut päivityksiä, tai siis mä en oikeasti enää edes kunnolla muista, että miten tätä pelataan. Mutta ei ole tullut mitään päivityksiä sen jälkeen, kun mä oon pelannut viimeksi kai. Eikö se oikeasti tullut? Tossa nää perus. En sitten tiedä, että pelaaks hirveen moni enää tätä niinku, vai onks tää niinku innostus laskenut tai silleen. Mä en oo varma, minkä takia mä en oo pelannut tätä niinku, koska siinä yhdessä vaiheessahan mä pelasin tätä paljon. Näköjään tuolla näkyy muuten mun FPS. Jaa, mut siis niin. En tiedä, mut katsotaan. Mä en muista, että tähän piti laittaa vaan floor, mut mulle puuttuu täältä tukipilareit. Mä en oikeesti ole pelannut tätä niin pitkää aikaa. Mut kaksi väliin. Vaikka oikeesti vois laittaa kolme väliin, mutta mä laitan vaan kaksi. Sit mä näen ylös. Mistä tästä juosti? Shifti pohjas. Mä en tiedä. Tää ei silleen lagaa, mutta tää vaan jotenkin, en mä tiedä. Tää näyttää tosi oudolta. En mä tiedä, vois tässä laittaa mitään. Mä en niinku tuntuuks tää vaan niinku musta, mut kun mä kävelen tässä, niin tää näyttää ihan siltä, että tää niinku lagais tai jotain, mutta en tiedä. Mut joo, eiks mulla oo herranjestas, eiks mulla vettä täällä? Täällä on vettä. Otetaan vettä. Miks mulla ei ollut tossa vettä yhtään? Vitsi, mulla on muuten tullut näitä paljon. Oh my god, mulla on täynnä toi mun tavaraluettelo. Okei, laitetaan nämä vedet nyt tänne. Miksi tää tuli äsken tolleen? Hetkone. Oh my god, tippuks mulla oikeesti? Onks mulla vaan yksi tölkki? Hatch. Oh my god, eiks mulla oo tölkkei? Siis oikeesti. Niinku mitä? Ihmettä. Eiks tässä niinku, mulla oli ihan sikan tölkkei, mut ne kaikki on vaan niinku kadonnu. Okei, mulla on nyt vaan yksi tölkki. Okei, joo, meidän täytyy nyt tähän tehdä tölkkejä, mutta ei se haittaa. Oh my god, oh my god, oh my god. Mun tölkit. Älkää tippuko. Koska noi voi niinku vaan lentää tonne, tiettäks te? Tuolta lautojen läpi niinku mulla lentää tyli kaikki. Mä en tiedä minkä takia mulla on nyt hetkonen, pystyks tää vaan niinku, eikö tää nyt tipu näit? Joo, tippuu, no niin, heido. Okei. Mä en kestä, kun mä en oikeesti oo pelannut niinku miljoonaa vuoteen. Ja tää tavaraluettelo on mun mielestä ihan liian pieni, mä en kestä, kun toi on noin pieni. Mun täytyy mennä tänne ja laittaa. Kauankohan tää yö muuta kestää? Mä en itse asiassa tiedä, että oisko tässä ollut päivityksiä, että oisko mun vaan niinku pitänyt itse päivittää tää jotenkin, mutta toi hai tulee tosi kovaa tuolla, häiritsevää. Pakko laittaa toi tohon ykköseen. Se tulee tuolta kohta. Mä en tiedä, toi näyttää jotenkin tosi pelottavalta. Okei, laitetaan meidän perunat tonne, laitetaan vähän köyttä. Sitten käydään täyttää nyt nämä meidän mukit. Täältä. Kertokaa ihmeessä, haluatteko nähdä tätä lisää? Mä en tiedä, miksi mä en oo kuvannut. On vaan tullut silleen, että mä en oo vaan jaksanut pelaa tätä. Mä en edes tiedä miksi, koska tää on mun mielestä ihan sikakiva peli ja silleen. Ja mä muuten haluaisin silleen, hetkonen, kun toi palaaks täällä. Mut siis mä haluaisin kuvaa kaikkea muutakin. Mutta mä en tiedä, miten voisin kuvaa, joten kertokaa, mitä te haluatte nähdä, että mä kuvaisin. Koska mä periaatteessa voisin tehdä niitä testivideoita. Eli että mä niinku testaisin kaikki outoja pelejä tai jotain pelejä, niin kommentoikaa tämän video alle vaikka, että mitä te haluaisitte nähdä mun testailevaan, koska olisi kiva tehdä jotain uutta ja erilaista, kun jotkut on just sanonut mulle siitä, että niinku, että onko sun pakko tehdä aina vaan Simsia, mut kun Sims on silleen, tietteks te tuttu ja turvallinen, mitä mä pelaan aina, jos mä en keksi, mitä mä pelaisin. Miksi täällä ei oo mitään kasvamassa? Mä en tiedä, miten mun pitäisi nyt laajentaa tätä, voisiko tää niinku päivä tulla nopeammin? Mä en muuten tiedä, kun mä äsken laitoin jotain asetuksia, kun ei noista mikään voi olla liitty päivään varmaan. Mut oh my god, mulla on muuten vähis nää. Mun täytyy syyä. Mut hetkone, tästähän sain noit molempia. Laitaas meidän perunat tonne noin. Oliks mulla vaan kaksi uunia?
Mites varmaan tehdä lisää uuneja, koska täältä tulee paljon tavaraa. Oh, ihanaa, tulee aamukohta. Okei, mitäs mä voisin tehdä? No häiritseekö tuohon... Hei, nyt kuulostaa siltä. Mä pelkään, että okei, se tuhos tosta ton. Toi niin pelottaa oikeesti, koska mä niinku kelaan aina, että sit jos mä niinku seison tässä, että sit se niinku tuhoaa tän, missä mä niinku istun, seison. No niin, kamaan. Mä vaan pelottaa, mä aina lennän tonne. Ah niin, jota pystyy tehdä tälleen. Nyt se niinku suoraan ottaa noi tosta noi kypsät. Mulla näköjään oli täällä perunaa, mut nyt syödään vähän perunaa. No, voitais kyllä kohta kalastaa ja jotain ja vois vähän jatkaa Okei, mä saan ihan sikana. Onpa muuten jännän näköinen taivas. Tulee pinkki. Jos me nyt jatkettais vähän tätä. Siis toi näyttää ihan sikaiselta. Herran jestas toi varjo. Mitä ihmettä. Okei, katsotaan, jos me otetaan täältä floor. Sit laitetaan... Mitäs päin muuten mulla on nää? Tälleen päin. Tänne vähän lattiaa. Eiku tästä saa vieläkin. Oho, en mä nyt tohon halua laittaa. Mä katsoin, että toi vitsin tää oli tossa. Hetkonen, jos mä laitan tohon, niin pääsiks tosta ylös? En mä viiti laittaa. Ihanaa, päivä tuli. Tää heti paljon paremmalta. Mä en tiedä, kertokaa, mitä mä tänne tekisin, koska mä en tiedä, mitä mä voisin laittaa tänne. Mä oon haamu, joka leijailee. Kyllä, okei. Sitten täältä lisää perunaa. Jee, istutaan lisää. Pitäis varmaan... Vois tehdä kyllä tähän toisen istutuslaatikon. Mitä siihen tarvis? Köyttä. Miks nää... Täällä on. Istutuslaatikko. Noin. Se on siinä. Laitetaan... Pitäis täällä... Ei tullut mitään väliä varmaan, miten päin tää on. Noin. Sitten perunaa. Voitais kohta kyllä kalastaa jotain. Ai niin, hetkinen, mä kokonaan unohtanut, että mulla oli näitä. Kohta tippuu kokospoo. Tuolla toinen. Onneksi tässä on aika niinku pitkä tää etäisyys, että jos mun lentää tonne, niin tää ottaa tosta noita. Eiku hetkinen, mä olin laittamassa jotain ihan muuta. Täällähän oli näitä, niinku pitää laittaa palm seedia tänne näin. Pitäis varmaan kerää tosta. Noi jutut. Voitais vähän herjastas, kun mä en oikeesti nyt kiinnitä huomioon ollenkaan. Tohon toi menee tosi nopea. Noin. Sitten tonne. Mistä on tulee koko ajan fatigue? Mitä tarkoitti fatigue? Mä en vieläkään muista. Mä viimeksi kysyin sitä. Katotaas. Mua harmittaa, kun tätä ei ole päivitetty yhtään, koska mä haluaisin, että niinku, täällä olisi paljon enemmän kaikkea hienoa. Mä en nyt tiedä, mä voisin periaatteessa nyt laittaa tänne yläkertaan tyli seiniä tai jotain, että tää näyttäisi jotenkin järkevämmältä, koska tää on niin tällainen perus niinku oikeasti, että se ei ole mitään. Joten tuohon voisi tulla seinä. Tuohon tulee ikkunoit, vaikka, en tiedä, 2 vai 1. Katsotaan, jos mä otan täältä apua. Tätä on niin vaikea ohjaa. No, tohon voi tulla 2 ikkunaa. Sitten mä en tiedä, tohon mä en varmaan laita mitään, koska jos mä jatkan tätä niinku tonne suuntaan. Vai jatkanko? Ehkä mä en jatka. Silleen, että ei ole myöskään ihan niin niinku tietysti symmetrinen tai sellainen. Jos tohon tulee seinä. Tohon ja tohon. Mulla on aika paljon niinku näitä. Puuta vaan vähän vähemmän. Olis multa, tai jos mä laitan näitä nyt tänne. Mä en tarvii niin paljon. Tarviin puuta. Täältä. Sitten mennään takaisin ylöspäin. Milloin se mä voisin niinku tehdä tästä? Kai tähän voisi niinku tulla seinää. Silleen. Come on. Tohon. Ja tohon ja tohon. Tohon ei tarvi ikkunaa, paitsi että periaatteessa kasvit tarvis niinku, tietekö, aurinkoa, mutta en mä jaksa laittaa tohon. Laitan tohon ja sitten, no itseasiassa tohon voisi sitten tää keskellä tulla ikkuna.
Mutta me rakennetaan tässä jaksossa oikeasti enemmän, mitä mä oon tyyliin koskaan saanut aikaiseksi. Kun, mitä mä edes oon tehnyt näissä jaksoissa, kun mä en oo silleen hirveästi rakentanut tätä oikeasti. Tai siis mä oon aina vaan laittanut tätä niinku, tätä lattiaa. Mutta en tarvii lisää puuta. Voitais heittää tonne noin perunat. Mun täytyy taas juoda. Tää on kyllä janoinen kaveri oikeesti. Noin. Taas tohon, laitan toi tonne. Hetkonen, miksi mä en oo kasvattanut punajuurta? Mulla on punajuurtakin. Laitan tohon. Oho, väärä. Oo! Kumpa mä saisin tota pettua nyt? Kuole, hai kuole! Ei kuollu. Oh my god, miksi mun tyyppi huus tollään? Tää on repair. 35. Tyhmä hai. Mistä ei nyt? Eiku, ei niitä ei korjaa tätä. Mä muistan viime jaksossa, tässä edellisessä jaksossa mä niinku yritin korjaa tätä tollasti kun tietysti miljoona vuotta. Sitten mä silleen, miksi sä korjaat tätä, mut kun mulla ei ollut lautaa, niin ei kai nyt, eihän mä nyt mitään voi korjaa ilman lautaa. Come on, miksi mä saan noit tuolta? Itemnet. Onks mulla oikeesti tavaralla, ei mun tavaralla, että on täynnä. Haloo? Eiku aa, mulla oli tää kädessä. Okei, nyt mä unohin. No en mä jaksa mennä korjaa sitä. Ei se nyt oo niin tärkeä. No ei silleen kummiskaan maksaa paljon nää jutut. Periaatteessa tähän voisi laittaa tota, mut oikeesti vitsin laudat. Tarvii nyt paljon lautoja. Pitäisikö mun nyt vaan mennä tänne tyhjentää nää kaikki? Täältä, täältä, täältä. Oi ei, nyt lähtee lentoon tavarat. Mennään takaisin ylös. Periaatteessa mä voisin kyllä tähänkin laittaa jotain. Tää näyttää jotenkin tosi sekavalta tää mun tota lautta täällä, mutta ei se mitään. Täältä. Mä tarvin ikkunoita tänne. 3 ikkunaa, näyttää symmetriseltä. Tuohon yksi seinä, tuohon seinä. Mä en tiedä, onko järkeä laittaa seiniä, mutta mä haluan, että tää näyttää vähän enemmän tällaiselta, niin kuin, en mä tiedä, tällaiselta paremmalta. Sitten, eikö hetkonen, tota floor, mutta tota, mun puuttuu täällä pilari, joten foundation, mun puuttuu taas puuta. Tää on tätä just. Mun täytyy syödä vähän perunaa. Miks? Eiku hetkonen, joo. Näköjään tosta perunastakin tulee tota janopalkkii. Voi vitsi oikeesti näiden kaa. Mulla on niinku... Ai niin, mä oon ohin kokonaan. Mä voin istuttaa näitä. Katsotaan siis, mä laitan noit tonne. Mun täytyis varmaan tehdä lisää oikeesti bokseikin, kun kaikki on täynnä. Mä laitan noit, oho. Otetaan nää täältä. Voiko näitä nyt niinku istuttaa tänne vaan tälleen? Voi. Okei. Okay. Olisiko tuohon mahtunut vielä? Mä en tiedä, laitaisinko tuohon 3. 3, joo. Okei. Okay. Sitten. Mitäs mä nyt tänne tekisin? Oh, nyt tähän jää niinku periaatteessa tällainen. Pitäisikö tähän nyt kehittää joku juttu? Silleen, että tuohon tulisi... En mä tiedä, jos mä tungen tonne pilareen, se näyttää tyhmältä, joten ehkä mä laitan nyt vaan tähän niinku seinän. Tähän puoleen. Tai vaikka täällä simsö ikkunoita. Jes. Just sopivasti tohon. Jee, tänne tähoskalta. Sitten. Oikeesti, miksi tää on näin janonen kaveri oikeesti? No joo, periaatteessa tulee jano, jos sä liikut koko ajan, mut ku... Ei tarvis koko ajan näin jano. Nyt on täynnä. Laitaas vähän rautaa tonne. Sitten otetaan nää lasit. Tuostaan. Voisipa tässä tehdä, tiedätkö, se jonkun sellaisen kaivon tai jonkun, koska on ärsyttävää, jos mä oon jossain ihan ylhäällä, sit mä joudun aina juosta niinku ihan alas saakka, jos mä niinku tarviin jotain vettä tai jotain. Nyt. Vettä. Sitten. Apua. Nauloja. Mitä nauloista pystyy tehdä? Eiku hetkonen, mä saisin lisää näitä. Mut sitten, mä en tiedä mitä olisi järkevää niinku tehdä. Kun nauloja tarvii niinku vaan tähän. Tai varmaan... Tarviiks niitä näihin? Joo tähän, mut en mä varmaan...
Paitsi periaatteessa mä voisin tehdä tänne jonnekin yläkertaakin jonkun pöytäsydeemin tai jotain, mutta tota... Katsotaan, mulla ei ole taaskaan lautoja. Siis tässä niinku pelissä yleensä niinku, se mitä niinku tarvii eniten on lautoja, koska mulla on niinku kaikkea muuta, mutta ei sit ole niinku lautoja. No niin, hei, nyt hai. Tuo tulee varmaan kohta. Voit sä nyt iskeä? Mä en jaksais mennä tonne ylös. Sit jos ei se tuukkaa. No hakataan tästä nyt nämä. Tossa on muuten paljon lautoja. Ärsyttävän jaksas kerää aina noit. Kerään silti. Noin. Sitten. Istutaan lisää. Se toi muuten näytti ihan kun se hai olisi ollut tuolla yläkerras. Joo. Okei, nyt tosta tuli pikkase. Ei, nyt se on tuolla. Kuole. Se ei vieläkään kuole. Siis kauan monta kertaa tota pitää niinku, että se kuolee. Ärsyttävää. Haluan, että se kuolee, koska mä haluan sitä hailihaa, kun siis sain eniten niinku tota. Sitten taas vettä. Tää on jotenkin, mä en tiedä, tää peli on varmaan, nyt mä ehkä tiedän, miksi mä silloin yhdessä vaiheessa kyllästyin tähän. Koska tää on tietteeksi te tosi paljon niinku toistoa. Tai niinku. Hetkone. Siis joku A. Mä ihmettelinkin, että minne toi katos. Joo. Tonne. Pitää oikeastaan laittaa taas tavaroja tänne, koska mulla on tää täynnä. Hetkone, onks mä koskaan kasvattanut noit? Mä en oo varmaan oikeastaan kasvattaa noit koskaan, koska... En mä tiedä. No joo, menkää sinne. Tätä pystyy kai syödä. Ei kyllä hirveesti. Hetkonen, sitä pystyy kai kypsentää. Mä niinku tungin ne kaikki tonne. Ois pitänyt testaa. Mä en muista pystyykö sitä kypsentää. Ehkä. Hei, vois tehdä muuten vähän kannui. Nyt mä kai tiedän, miksi mulla ei ollut kannui. Koska mä taisin tehdä silloin näitä soihtui tai jotain. Koska mä voisin nyt tehdä pari soihtuu. Voitais viedä tota... täällä ylhäällä ei oo. Täällä ei oo yhtään soihtui. Voitais laittaa tohon. Voiks toi sytty palaa? Ei varmaan. Toivon mukaan. Noin, ja sit mä tein vielä yhden. Laitetaan tänne päätyyn, koska kun tulee pimeätä, niin täällä ei oikeesti näe mitään. Tuleepa tuolla paljon noit hatchei. Oliks ton nimi hatch? Hatch. Melkein. Lautoja. Mä tarviin noita. Mä häiritsee, kun tässä nyt puuttuu noita, joten tota, pakko korjata asia ja laittaa tähän foundationia. Noin. Toi näyttää siltä, että toi on nyt niin lähellä. Siis tota, aika moni muuten aina kysyy mulle, minkä takia sä tiettekö te niinku hyppää tuonne alas ja yritän houkutella tuota haita, mut kun jotenkin mä en tykkää, mä en halua, mä niinku yritän välttää tuota vettä niinku, koska mä en tiedä, onks joku niinku kuollut, no ihan varmasti joku on tiettekö se kuollut tässä, mut en tiedä, onks joku suomalainen, joka on tehnyt tästä videoin, niin niinku kuollut siinä, kun se on yrittänyt pelleillä tuolla, voi ei, noniin, touch, mä en tarvii sitä. Tärkeintä on, että mun laudat ei mene tonne, koska laudat on tärkeitä. Pitäisikö mun tota, ehkä tähän vois kyllä tehdä jotkut seinät, koska tossa on toi hieno ruokailupöytä. Jos tohon laittais jotain ikkunoit. Tänne päätyyn. Tohon. 2 ja 2. Laitetaan seinää. Noin. Ja tohon ja tohon. Tää alkaa näyttää kodilta. Haluaisitteko te asua täällä? Tohon. Ei nyt loppuu. Tuo kuulostaa siltä, että se hajoisi tuolla, mutta se taisi olla vaan toi vesi. Joo. Okei. Okay. Sitten otetaan perunaa. Heitetään tonne. Uutta tulille. Mä en tiedä, onko tää vähän tylsää. Hetkonen, mä olisin halunnut testata, että saanko mä tota tonne. Voisin kyllä rakentaa, tai siis tehdä kokonaan uuden uunin, koska mulla on tota noin vähän. Mä tarvin taas lautoja. Mihinköhän en tarvisi lautoja. Mä tarvin joka asian lautoja. Tohon. Tällainen. Sitten, mä en tiedä pitäisikö tää nyt laittaa jokin muualle. Laitetaan tohon.
ei toi haikumiskaan tuohon pääse. Okei, tota voi kypsentää. Mitäköhän siitä tulee? Tai siis mitäköhän siitä tulee? Come on, siitä tulee ihan samaa punajuurta, mutta kypsennettyä punajuurta. Tosta puuttuu seinä. Mulla ei kyllä varmaan... Mulla on yksi puu. Come on. Täältä nyt tavaraa. Tuohon seinä. Nyt on taas ilta. Toi kuu näyttää kyllä tosi hienolta. Liikkuu aika nopsaa. Mä nyt tiedä, tekisis mä nyt enää mitään muuta. Kertokaa, haluttis te nähdä tätä lisää? Vai onks tää tylsää? Koska periaatteessa tää on vaan niinku sitä, että mä vaan niinku rakennan tätä mun taloa tai tätä. Niin mä en nyt tiedä. Tuohon seinät. On tätä kyllä aika paljon. En tiedä kuinka monta jaksoa mulla on tästä. Joku 9 nyt kai. Oliks tää 9 jaksoa? En mä oon varma. Mutta on tässä sille ihan okosti edistytty, mutta aika hitaasti silleen varmaan, jos vertaa joihinkin muihin, mutta ei tosta tullut melkein mitään. Mutta mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Mä en tiedä, haittaisi teitä, että tää oli vähän tälleen lyhyempi, joku tyyli 20 minuuttia, mutta mä ajattelin, että mä en tästä tee hirveän pitkää, koska sit jos ihmiset ei jaksa katsoa tätä, niin apua, nyt se hai on tuolla jossain. En mä ihin mennä sinne. Lopeta. No niin, sinne meni. Tää on liian iso tää paikka. No. Laitaan tuohon takaisin foundation. Siihen. Mutta mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Ja joo, kertokaa, haluatteko tänään lisää. Eli tykätkää tästä videosta, jos haluatte lisää. Kertokaa, mitä pelejä mä voisin kuvata seuraavaksi, koska mä haluaisin kuvata muutkin kuin Simsiä, niin kuin mä sanon joku miljoona kertaa. Mä en tiedä, jääpä jakso ottaa tota. Mutta me nähdään ensi videossa. Moi moi!